Täällä erittäin tasaisesti liikkeelle, kun me lähtee hetken varallon pyrinnyt Renossa Tarppinen. Ja samoin sitten hän on laittanut istunut yleisuuden heilun. No Veikkojen yleisuuden heilun ilona Pulkkinen. Mä tämän toista osuutta. Se ei kyllä nyvaria hii. Esku IF nousee sieltä nyt hyvin tuolla huomella tavalla. Nadia Korkman herviesti vielä. Ja nyt Oululla siellä selissä tänä olla vaikeuksia valitettavasti jälleen tuossa vaihdossa. Jyväskylän kenttäyrille tulee sieltä sanottaa 16 joukosta ja hyvin. Ja tuo ratta 5, joka siinä on kärjessä ja tuo Veikkojen yleisurheilu tätä lista. Ja jos kohtaa tulee niin, että pysyy ja säilyy loppuun saksa. Veikkojen yleisurheilu tähän enää ykkönen, sitten ratta 4, Ahmed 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 Ahmed